Onhan mihin melkein on mennyt. Se on nurmikko vaan meinaa kuulit. Asettuvat housut hirveän vähän, mutta näistä kuitenkin nämä napit löytyy, niin vähän kyyrityt tälle. Nyt ottaa videota, kun mekään. Se oli vaan se toinen, sitten se toinenkin. Se on Lillille. Mä oon ehkä tehnyt. Mitä ei? Aina. Vuonna 8. Se sade meni jostain niinku vähän ohi. Syöt siihen Evesen lelun niinku sille, että sillä ei voi pennut enää leikkiä. Terve! Me ei kehtä tätä rapsutta, kun me Jussan pesty tossa edellä. Mitä? Vesi? Oletteko teistä nyt niin valmiita siinä kyttämässä sakuussa? Sulla on meidän muutto päällä. Koiran ruoka. Ratkaistu heinähaavilla hellittämiseen. Joo, ajattelen vähän semmosia, että ei niinku voi sille, että menenpä tuonne ja otan kuvan, kun te on lähtenyt paikalle. Joo, kyllä. Ja toi on kans niinku 180 astetta on aika nopeasti käännyt. Niin. Jaha. Nytkö jo? Kuuluuko mukaan taas niitten yksien koirien Vai sinua? Se on hyvä se harmaa, kun ihmisen lukku onkin vähän jännä. No vähän leikit. Martta ja vähän. Tuo Eve kyllä aika tuonne. Läheltä piti. Kuinka se nyt tulossa? Voi. Mie vähän epäilen, tässä voi käydä nyt tää viimeiset 2 viikkoa silleen, että varaäiti hoitaa nää hommat. Niin. No Nyt löytyi aare. Siellä tuli kädet. Melkein nyt tän puolesta tuolla lärryssä kaikki. Eiks varaäitissä oikein irto herkkä? Oot siihen Eve kyllä aika herkkäinen. No nyt on kaikki. No voi kiitos. Aika ihan hyvää. Martti sanoo vielä. Eve. Hei, kuuletko Eve mistä? Hyvä, että sun mielestä reagoida.
Sammalla. Hyökätään. No nyt. Vähän vielä vuottaa nuo silmät, että alkaa loppua. En tiedä miten sitä voi tehdä. No mitä? Mitä? No, vähän uudestaan. Jatkoin näistä 4 jonkun semmosen kivan kuvan. Nanosekunnin ajan. On aika epäisesti nuo kohta, niin kun ei vetellä sinne. Oho. Juu.